Mä ajattelin kokeilla ne videoviimeen tätä mun ideaani, että löytyykö teitä mielenkiintoa katsoa näitä pätkiä, kun mä kerron mun kahvilakokemuksista. Niin, tänään mä kävin kaverin kanssa tuolla ABC kolmen kulmas Nokialla, ja kahvi oli ihan 5/5, mutta se ei ollut mitään erikoiskahveja. Että sikäli vähän huono paikka, mutta muuten ihan kiva ja tilava. Suosittelen, mutta en tosiaan jos aika mennä erikoiskahville. Tykätkää videosta, jos tykkäät, ja saa kommentoida ja tiedätkää kanava ja kaikkea muuta hauskaa.